Bye, Jason. Bye. Sepäs oli just semmonen aloitus, että ainoastaan pelijohtajilla olisi kivaa. Joo. Noni. Auto tulee takas. Auto! Meidän pitää saa sinne! Et jostain hänen nyt tuota, jostain hänen nyt on. Mut ilme, että täällä on jo porukkaa. Oi jes, mieltä saa yhden, vittu mikä onni. Voi lähde. Mulla oli tuossa ikkunalla jaa. Katuma! Noin. Harma kontin näkee hyvin kyllä tässä. Tossa on. Joo, siinä on vihollisia, vittu sitten kuinka paljon. Tulee vasen! Keltainen alkaa puskea päiväkodille, on lamotissa täällä. Tällä alueella niinku ei. Tämä menee hetkeksi kiinni. Hetkeksi kiinni. Oi vittu. Aika moni. Ampu! Temmin makee ääni. Onko se keltaisen ketä juostoon? Keltaisin, kun mekään enää saa selolla ilmeisesti. Joku tapessii tohon nyt ihan vittu veri. Ihan te eessä, Petteri! Ah!